Hello! Ja tervetuloa uuden videon pariin! Tänään täällä on kanssani taas Valtteri! Ja me kuvataan yhteisvideota. Ylläri! Valtteri on täällä tänään. Ei, Valtteri on täällä ihan muuta vaan. No ei, vaan tänään on taas vuorossa supersuosittu. Oletko jo maistanut vielä? Kyllä, koska te tykkäätte näistä näin paljon. Ja me tykätään tehdä näitä. Kyllä, paitsi lukuottamatta niitä Pariisin tai Ranskan herkkuja. Tai Lakin herkkuja. Tai Lakin herkkuja. Mutta muuten pääsääntöisesti nämä ovat herkullisia videoita myös meille kuvata. Kyllä. Ja etenkin tänään, nimittäin tänään me maistetaan uutuusjäätelöitä tai... Niin, siinä on vähän silleen, että kun mä kävin ostamaan jäätelöt meille, niin mä en oikein silleen tiennyt, mikä on uutuus ja mikä ei, koska mä en hirveästi syö jäätelöä, ainakin tommosia yksittäisiä. Mun olisi pitänyt olla siellä. Sun olisi pitänyt olla. Joten mä yritin valita nyt semmosia, mitkä oli mulle tuttuja. Mahdollisesti jotkut on myös nyt tän kesän uutuuksia. Kaikki ei, jotkut voi olla ollut silleen pidempään, älkää tuhotko meitä, mutta nää on vähän vähintään siinä mielessä uutuuksia, että nää on uusia meille, koska me ei olla ikinä syöty näitä. No mä oon uusia tuotteita meille. Kyllä. Ehkä jollekin teistäkin. Joten eiköhän oteta ensimmäinen. Ja nää jäätelöt on tämmössä ihan sikahienossa lehmäkassissa. Kyllä. Eli siis kylmäkassissa. Ja Janne, sä oot ollut ensimmäinen, joka valitsee. Okei, otetaan tälleen, otetaan oikeesti tälleen nää kaikki. Mä tunsin kyllä mikä se on. Eli, ja tää ei huomaa nyt mikään Ben & Jerry'sin mainos. Ei, tää ei oo. Janna on saanut tää joskus vuosia sitten. Ala, tää ei oo Ben & Jerry'sin mainos. Ei, eikä mikään muukaan yhteistyötä. Valitettavasti Ben & Jerry's ei oo suostunut tekemään mukaan yhteistyötä. Niinku itkisin onnesta, jos suostuis niinku sponsoroimaan mua loppuelämäksi jäätelöllä, mutta ei. Mutta nyt maistetaan tällaista jotain uutuutta. Ja tää on siis tällainen jäätelö, jonka niinku molemmilla puolilla on keksit. Keksi, jonka välissä on jäätelö. Helpommin sanottuna. Kyllä. Ja mä oon maistanut tätä eräässä toisessa maussa joskus aiemmin. Mutta... Joo, mä tiesin, että sä oot ollut maistanut tota, sen takia mä otin sen. Mut siis mun mielestä ne on ihan superhyvä idea, koska siis ennen kuin näitä oli, niin netissä pyöri paljon niitä videoita, missä pilkottiin Ben & Jerry's paketti tälleen näin viipaleiksi ja sitten otettiin tällaisia isoja niin kuin keksejä ja laitettiin se jäätelö tänne väliin. Joten on hyvä, että nyt tällainen valmis, ei tarvi niin kuin alkaa sahaamaan tätä jäätelöpurkkia palasiksi, mutta nyt. Mä muistan, että mä syödän noin puoliksi. Mun kuola vaan valuu. Äkkiä maistaa jo, mäkin haluan maistaa sitä. Anna se tänne, näyttää ihan sika hyvältä. Anna tänne, sä saat paljon isomman haukunkin. Se toi keksi on niin ihana, se on niinku, se toi keksi on niinku mutakakkua melkein. Täällä maku oli tosiaan chocolate fudge brownie. Ja mä en oo mikään super suklaan ystävä, mutta nää Ben & Jerry'sin suklaa, niinku tää brownie räähdykset, niitä mä rakastan. Mä oon antanut isoja haukkuja, tulee paha mieli. Ihan sikaa hyvää. Tää on ihan super hyvää. Tää on niinku tiiäks, mä en niinku sellainen buffet jäätelö, joita mä rakastan, mut niinku miljoona kertaa parempaa. Mä otan loput. Se on paljon isompia haukkuja. Oikeesti epäreilua. Se on paljon enemmän kuin minä. Mä oon niinku taivaassa. Tää on makujen sinfonia oikeesti suussa. Tää on niinku, noi keksipalat on täydellisen pehmeet. Tää vois luulla, kun se tulee pakkasesta, että se on semmonen sika kova ja hampaisin sattu. Mut ei, toi on tosi pehmeä. Toi on niin oikeesti just semmonen, jos oikeesti te rakastatte suklaata ja niinku kreivaatte, että nyt on pakko saada suklaata, niin ostakaa tommonen. Älä. Koska himo lähtee siis... Ihan niin täydellinen kokonaisuus, että oikeesti niin kuin mä oon sanaton. Mäkin. Siis toi on oikeesti, toi on, siis mä annan 5/5. Toi on niinku täydellinen. Joo. Siis tää on niinku ehkä parasta, mitä mä oon ikinä syöty meidän herkkojen maistelun. Siis niin on, siis toi on kieltämättä niinku parasta. Toi on oikeesti niinku, mä oon shokissa. Ostitko sä niitä vaan yhden? Joo, kaikki on vaan yksi. Sitä mun vuoro valita. Mun vuoro pitää. Mä oon yhden tietyn. Et sä voi valita tolleen Arpoa, jos haluat tehdä tietää. Ei. Se on nyt se. Mä en halunnut tätä. Seuraavana meillä on siis klassikin laktoositon tummasuklaa ja karpalo jäätelö. Ja tässä sanotaan, että tässä on rehtikuorrutetta suklaata tässä päällä. Siis mä en tykkää tummasta suklaasta, joten mua vähän jännittää. Mä melkein otin semmosen joku 70% kaakaota ekstra tumma suklaa jäätelö. Mut mä ajattelin testaa tämmöis karpalorehdys mieluummin. Mä en oo ikinä ollut tällaisen klassikjäätelöiden ystävä. Mä en tiedä, tää on jotenkin niinku basic bitch. Niin se klassik nimi kertoo sen.
Mä maistelen tätä jäätelöä. Tätä suklaata ainakin tässä ihan sikan päällä. Mutta on tosi hyvä tummaa suklaata. Tää on vähän semmoista makeeta. Ja semmoista tietysti kuivaa. Mä haluan sitä jo, älä kuvaile siinä vaan maista. Supernanna. Okei. Tää suklaa. Sit jäätelä. Mä saan tätä suklaata tässä. No maistan tätä jäätelöä. No niin, no mä olen saanut yhtään maistaa sitä vielä. Tämä on kyllä niin perseistä kuvaa näitä maisteluvideoita. Toi maistuu tosi halvalta. Tää maistuu, joo, nimenomaan just tosi halvalta. Silleen niinku joku semmonen... Tää voisi olla... Joku ekstra jäätelö. Joo. Tai tää on joku Lidlin jäätelö. Niin. Ikean jäätelö. Joo. Joku semmonen super mega tuotettu semmonen, en mä tiedä. Toi suklaatus päällä on mun mielestä ihan jees, mutta toi sisällä oleva jäätelö ei yhtään hyvää. Ei niin, ei, laita pois. Arvio tuolle ois sellaset... 1,5/5. 2/5. Okei, ei, 1,5/5 mä antaa niin paljon tolle. Joo. Sitten on sun vuoro. Hyi! Sen mä halusin erikoisia. Siis tää jäätelö on... Apetitin. Mä en estin, että apetit tekee jäätelöä. En mäkään, mä luulin, että tekee vaan jotain pakasta vihanneksi. Veke Pops, punajuuri, mansikka, sorbetta. Sorbetti jäätelö. Kyllä. Tai sorbetti. Ja punajuuri. Punajuuri jäätelössä kuulostaa erittäin pahalta. Maistu sitä nyt. Ei, tää on tosi kylmä, mun hampaisin sattuu. Kova, onks tässä joku kuori? Auuu, se on niin kylmää. Tää on super outoa. Tai maistuu oikeesti niinku semmoset jäädytetyt punajuuret. Tai tossa oliks siinä niinku... Joo, se maistuu oikeesti mansikkaan tai punajuurella tosi paljon. Mutta se on outoa, kun jäätelö maistuu tai niinku... Tai tommonen sorbetti maistuu punajuurelta. Ihan super niinku outo makuelämys. Siis 21% siitä on punajuurta. Oikeesti? Niin paljon kuitenkin. Joo. Siinä ei ole lisätty sokeria, se on vegaaninen. Siis tässä ei mitenkään hirveen, siis tässä ei mitenkään silleen voimakas maku. Mun mielestä on. Mun mielestä se on tosi silleen pehmeä maku. No niin, toisaalta silleen, että ei se niinku hyökkäisi, mutta tää maistuu kirjaimellisesti punajuurelta ja mansikalta. No ei mun mielestä, se maistuu vaan tollain mansikka. Jos mä maistan tätä, mä en arvaisi, että se on punajuuri. Mä arvaisin heti. Tää maistuu semmoiselle punajuuri. Mut se voi johtua siitä, että mä en oo pitkän aikaan syönyt punajuurta. Nimittäin silloin, kun mä olin ala-asteella, meidän koulussa oli ruokamyrkytys, joka johtui siitä punajuuresta, ja kaikki oksensi punajuurta pitkin lattioita. Mä muistan edelleen, kun ne valuu vaan ne koulun rappukäytävät punaista oksennusta. Sitten joku vessan ovessa, joka oli, se oli vielä sisäpuolella, että joku oli tullut niin vessasta ulos. Se oli oksentanut siihen oveen näin, ja sitten valui, ja me oltiin silloin menossa ruokalaan. Ja me ei vielä silloin tietty, että siellä on ruokamyrkytys, eikä kukaan muukaan, koska meillä ei oltaisi varmaan sanottu siitä. Me oltiin uutisissa ja kaikkialla. Se oli niinku kunnon epidemia siellä koululla. Siis toi sun tarina teki tän just, tän jäätelön 1/5. Kyllä, joten niinku 1/2/5. Seuraava, mä valitsen. Jee! Superlaku! Siis mä rakastan salmiakkia ja lakua ja niin kun etenkin jäätelössä se on super nanna, joten mä odotan täältä todella paljon. Mä en hirveesti tykkää, mutta toi näyttää jotenkin super semmoselta... Tuhti! Joo, tuhdilta kyllä. Though, tuolla näkyy vähän vaniljajäätelöä välissä ja mä en oo vaniljajäätelön extra lover, mutta katsotaan miltä tää maistuu. Se on tämmöstä pehmeältä, suussa suoraan. Nää on tosi pehmeä. Siis tää on oikeesti ihan super hyvä, koska yleensä aina jos jäätelössä on joku kuorute, se on semmonen extra paksu ja hankala syödä. Mut tässä on ihanan ohut ja siellä on tommosia pieniä niinku lakujäätelöä, tollasii strösseleet, niin se on semmonen niin kiva rapsakka. Ja sit on tommonen lakutäytteinen vaniljajäätelö tuolla sisällä. Tää on ihan sairaan hyvä jäätelö. Ja toi on jotenkin niinku, se maistuu jotenkin semmoselta vähän jotenkin, mä en tiedä miksi mulla tulee jotenkin semmonen vähän suolainen lakritsi tästä mieleen. Ja toi on kivan iso. Mä oon sitä välitikkuja, että on liian pieni, niin tää on niinku sopiva. Ja siis mä vihaan sitä, koska mulla on tosi, älä koko ajan vie kädestä tai puhu päälle. Mä annetaan vuorotellen. Anna sen p*** tänne! Noni. Mut siis, koska mulla on tosi herkät hampaat, niinku kylmälle, niin mä en ikinä pysty syömään semmosia tosi kovia jäätelöitä. Just semmosia, missä on se suklaakuori ja sit se vaniljajäätelö tosi tiiviisti siellä. Ne on niin vaikea syödä, kun sattuu niin paljon, kun sä kurasit sen suklaan, ja sinne hampaat uppoaa siihen niinku kylmään jäätelöön. Niin toi on hyvä, kun se voi vaan niinku huulilla tyyliin niinku painaa katki. Siis mä tykkäsin tosta tosi paljon. Siis toi on oikeesti ihan super hyvä. Mä tuun ehdottomasti tänä kesän syömään noita. Mutta
Mä annan ainakin sille vaan 4/5 siitä huolimatta, että se oli hyvää. Koska mä ehkä kuitenkin olisin kaivannut jonkun, tiedätkö semmosen jonkun lakritsalmiakki sydämen sinne jäätelön keskelle. Siellä oli. Eihän ollut. No siinä oli, sille meni tälleen. No joo, mutta se on just silleen, että se ei niinku maistu ollenkaan siinä. En se on niinku niin. Vaan niinku koristeeksi, jos on laittu silleen tälleen näin. Se oli mun mielestä kyllä semmonen niinku, semmonen niinku, oikein semmonen tiivistä semmoista lakritsia tyyliä. Se olisi hyvä, mut niinku mä en odota sitä tolta, että mä annan sille 5/5. 4/5. Mun vuoro. Mä oon, sä valitsit täältä, jos sä haluaisit kertoa tai valita mun sylistä, niin saat käydä sen. Älä katoa. En katakaan. Huijari. Mannu! Eli vuorossa on Magnumin vadelmaa jäätelö. Tuplavadelma. Kyllä. Ja mä en tiedä, mitä toi tupla tossa tarkoittaa. Tarkoittaako se mun tuplasti suklaata vai tuplasti vadelmaa? Mä en tiedä. Double raspberry. Mhm. Totta se tarkoittaa. Siis tässä on tällainen niin kuin vadelmakerros. Tässä niinku suklaan ja ton niinku vadelmajäätelön välissä. Tää on joku niinku tällainen vähän niinku vadelmahilla. Niinku tää on semmonen niinku, että mulla tulee mieleen se, että tää ois niinku silleen aikuiseen makuun. Joo. Mä veikkaan, että moni silleen välttämättä nuorempi ei tykkää tästä. Ehkä. Mutta siis niinku etenkin aikuiseen makuun jotenkin. Tosi silleen hyvä. Siis tää on mun mielestä oikeesti super hyvä. Mä oon yllättynyt, koska jotenkin, en mä tiedä, tosi niinku innovatiivinen idea tehdä tommonen NS-kerros tohon. Se on mun mielestä tosi mielenkiintoisen näköinen. Ja se tekee myös siis syömiskokemuksesta hauskan, koska ne eri kerrokset vähän niinku tuntuu siinä. Ja sit se NS hillo kautta hyydyke, hyytelä, mikä onkaan, yhdistyy noiden suklaan ja vaniljan kanssa ja luo sellaisen valssin. Siis tykkään tästä kyllä ihan super paljon. Mäkin. Ja toi niinku hillo-osio tuo semmoista hyvää pientä kirpeyttä. Et se ei oo semmonen perus suklaan kerroksen kanssa oleva joku perus vaikka mansikajäätelö. Et se niinku... Ja tää oikeesti niinku maistuu vadelmaan. Joo. Ei tarvi niinku miettiä, että onks tää vadelma vai onks tää joku niinku mansikka vai mikä. No niin. Monesti joutuu miettiin, siis niin. Kun ei niinku saa selvää. Joo, se on mun mielestä just toi kirpeys tekee sen, koska vadelma on vähän kirpeämpi, mansikka on makeempi. Niin tää on kyllä tosi hyvä. Voisin kyllä ehdottomasti kuvitella syöväni tommosta tänä kesänä. Mun on oikeesti pakko antaa teille 5/5. Miten nää on näin hyviä? Eikö se johtuva sitten, että tää on jäätelöä? Siis mä annan kans 5/5. Toi on niinku täydellinen jäätelö. Sä katsoit ja otit sen päällimmäisen siitä. Kaktus! Seuraavana meillä on siis vuorossa tosiaan Jättiksen uusi kaktusmaku. Ja mä oon pienestä asti rakastanut jättiksiä. Ja niinku tää kaktus herätti mun mielenkiinnon, että miltä kaktus maistuu. Siis mä oon varmaan syönyt tollaista niinku jättisjäätelöä varmaan ehkä kerran elämässäni. Oikeesti. Joo. Mä otin tän aina, koska tää oli kaikista isoin. Mosse. Mut siis niinku outo maku kaktus. Niin. Ei se niinku oikeesti voi maistua kaktukseen. No, oot sä maistanut tavallista kaktusta? No, mutta meidän täytyy varmaan vertailla, että tuollahan takana on kaktus. Meidän täytyy sen puolelle taittaa palana ja maistaa. Tää on jotenkin tämmösen niinku kirpsakan tuoksunen. Niin on, siis tuoksu oli ihan super hyvällä. Tosi kesäinen ja aika esanssinen myös. Mä tunkin sitä, että sun menää vaan maista. Sos, siinä on tällainen kuori päällä. Maistuu päärynältä. Tää on tosi pehmeänä. Se pehmeys johtuu siitä, että ne saattaa olla vähän suljet. No, silti tää on nannaa. Ja se on mun mielestä maistuu päärynäjäätelöltä. Niin maistuu. Ja siinä on tämmönen pieni kirpeä kaktuskerros. Maistuu vähän semmoselta sitruskerrokselta kyllä mun mielestä, mutta ihan hauska. Tosi kesäinen. Mä harvoin tykkään niinku tän tyyppisistä jäätelöistä, mutta tää on niinku hyvää. Mä en kyllä voi antaa tolle niinku 5/5, koska mä aloitin jotain kaktusta, mä otin jotain erikoista. Niin toi oikeesti toi jäätelöosuus on vaan ihan perus normaali päärynäjäätelö. Kato, toi on näin hienossa tällaisessa. Ja sitten se kerros siinä päällä tuntuisi olevan jotain vähän niinku semmoisen limen makusta. Niin tota, mä en ehkä niinku anna sille kuitenkaan. Onko se varma, että täällä sisällä ei oo jotain kaktuksia? No kokeile löytää. Täällä on jotain sisällä, kato. Oho. Täällä pääsikö jotain ruskeaa? Noissa on kyllä aina. Esimerkiksi siinä vaniljassa on semmonen mansikka täytä siellä sisällä. Näyttää hassulta tommoselta kuplaselta. Niin näyttää. Siis se on tosi outo. Se tulee aika semmonen epäilys, että mitä se on. Onko se pilaantunut. Mut se on joku sellainen nougatin makunen. Se on tosi tommonen just toffee tai joku nugaa tai joku semmonen. Nusnugaa. Siis tää on 5/5. Tää on sika hyvää. Mä jotenkin niinku, mä oon pettynyt. Mä oikeesti ootin jotain mullistavaa. Mut niinku et toi ei edes oo kaktus, vaikka se on hyvää. Ja sit se on joku nugaa sisältö. Mä niinku en tajuu. Mun on pakko antaa tolle 3/5. Oikeesti. Sorry. Just. Oikeestaan 2.5/5, koska tää on niinku, musta tuntuu, että mä oon huijattu. Siis mun mielestä toi on vaan ihan super
hyvää, just tommonen kiva kesäinen jäätelö. Vähän silleen erilainen, mitä mä syön yleensä tosi semmosia suklaisia jäätelöitä. Niitä on kiva tällainen vähän raikkaampi jäätelö. Tulen varmasti... Rakastat päärynäsi. Niin rakastan, mutta en mä oikeastaan syönyt niinku päärynä jäätelöä. Ja toi ei päärynä, se on kaktus. Sä katoit. Niin katoin, koska tää näyttää niin jännältä. Eloveena jäätelöä. Mm-hmm. Milloin tällaisia on tullut? Ei mun nuoruudessa ollut kuin eloveena puuroa. Joo, kuin myös. Siis toi näyttää buffetilta. Näyttäis buffet jäätelöä. Mut siis tää näyttää oikeesti ihan buffet jäätelöltä. Mua pelottaa toi pahaa semmoista ällättävää kaurakeksiä. Joo. Mautonta kaurakeksiä. Siis mua pelottaa, että se on semmoista kovaa. Minkä makunen tää on? Tai niinku marja, metsämarja. Mun mielestä on hyvää. Mä tykkään tän tyyppisen, missä on jotain keksiä. Tämmönen muka terveellinen. Tää on semmoista hilloakin välissä. Tää on terveellinen. Tää oli just semmonen, mitä mä mietin, toi kaurakeksi. En mä tiedä, mä en jotenkin niinku... Toi maistuu vähän niinku jogurtilta. Et siinä on niinku mysliä ja sitten jogurttia. Se on vaan tuonne pötkylä. Mun mielestä on hyvää. Mä ehkä kaipaisin enemmän tänne just tuon metsämarjasta, niin että täällä olisi oikeesti tämmönen metsämarjakastike täällä keskellä. Mä ootin tuolta enemmän sellaista raikkautta tietyllä tapaa, mutta on tosi semmosen niinku, toi keksi ei maistu semmosen, että ns. Aidolta keksit, vaan tosi sellaset niinku, että se on 50% sokeria. Mut mä rupesin niinku tuntuu hampaissa, kun mä purasin tosta. Siis mun mielestä on 4/5. Mä en jotenkin 2/5, mä en niinku, ei. Sitten siirrymme toiseksi viimeiseen jäätelöön. Kai, onkohan se toka vika? Ei, 3. Sinne on paljon. Otetaan tähän nyt tämmöstä raikasta vegaanijäätelöä väliin. Mikä tää on? Siis noin mun mielestä noit jotain Ingmanin uutuuksia. Mä oon vaan nähnyt noita jossain blogeissa. Vegan, lactose free. Ja tossa ei niinku dairy free. Nää on näitä Ingman Choice tuotteita ja arvaappa mitä. Tää on tehty soijasta ja tää on mehukas päällä. Täältä on maku. Nam! Tää on super basic bitchin näkönen, mutta niin mä niinku ootan innolla. Tää on tämmönen oikeesti kunnon kokonen jäätelö. Mä veikkaan, että tää maistuu semmoselta, että se olisi joku Ikean tai Lidlin jäätelö. Tää tuoksuu ihan villavallattomalta. Ja huomioikaa, tää siis tää on niinku maidoton. Ei sitä suklaa ei oo niinku mitään maitosuklaata. Tää on täysin vegaaninen. Maistuu ihan päärynä villavallattomalta. Niin maistuu. Täysin. Mutta tää koostumus on vaan kivempi. On! Ja tää on jotenkin kiva, kun tota syö niin tietää, että se niinku ei oo maitotuote. Ja niinku, mun mielestä on vaikea uskoa, että tää ei oo. Tai silleen, että mä en oo mikään, niinku, mä en tykkää Tofulainin tai Oatlynhin tuotteista ihan hirveesti siis niinku jäätelöistä. Kyllä mä muuten käytän niiden tuotteita, mutta en niinku niitä jäätelötuotteita. Mut tää on ihan supernannaa. Siis toi on ihan sika hyvää, kun tykkää. Mä oon paksu ja runsas. Niinku mut siis toi jotenkin niinkun, mä oon sanata, mä oon niinku yllättynyt. Mä oon shokissa. Silleen, ei toi nyt mikään semmonen super silleen erikoinen jäätelö oo. Ei, jos toi on normi jäätelö. Niin, mutta mun mielestä on just kiva, että toi on niinkun, et sen ei tarvi olla mitenkään erikoinen, koska se on hyvä maku. Eiku just se, ja silleen niinku, et jos taisi joku perus maitojäätelö tai kermajäätelö, niin mä oon silleen, et ihan super perus. Mutta, koska se fakta, että se ei oo, tää on vegaaninen, niin se on mun mielestä niinku tajunnanräjäyttävä. Niinku teidän pakko maistaa tätä. Ihan oikeesti. Pakko. Tää on ihan sairaan hyvää. Mä annan tälle 5/5, koska mä oon niinku niin jotenkin. Siis mäkin annan 5/5. Vaikka toi on silleen tosi tavallinen jäätelö, mut siitä huolimatta. Joo. Nan naa. Mitä seuraavaksi löytyy? Eli täällähän on piparminttu lakritsi jäätelö. Kuulostaa superhyvältä ja erikoiselta. Siis loppu nyt tosta jotain erikoista, koska tää on mun mielestä jotain erikoisjäätelöä. Mukana lusikka. Mikä tossa on niinku se okei, mä en niinku... Tää on outo, koska mä tästä ei tuu tää brändi niinku millään tapaa selkeästi esille. Mä oon vaan nähnyt näitä siellä pakastealtaassa. Ja ilmeisesti näiden tää juttu on erikoiset yhdistelmät. Siis tää on sika outo. Se on kiva, että siinä tulee tää lusikka mukaan. Jos mutta niinku... miten tää avataan? Tää on joku tällainen pahvi välissä. Ota se ekas lusikka siihen. Onks tää lusikka? On. Tää on se, mitä se pitäis syönä. Se on jotenkin räjähtänyt. Niin jo. Mä otan tän suojan tästä pois tästä päältä. Sos, tuot välistä oikein tursuu tuolla kastiketta. Mä otin pelkkää sitä kastiketta. Mä tarvin nyt jäätelöä, mä tarvin jäätelöä. Niin onko se tosi vahvaa? Siis todellakin erikoinen yhdistelmä. Oho, maistuu vähän hammastahnalle. Mä olin juuri sanomassa samaa. Tää on niinku tommonen hammastahnaisa lakritsi. Siis tää maistuu oikeesti hammastahnalle, tää ei oo hyvää. Tää on oikeesti, enkä mä sanoisin, ja tähän olisi laitettu kirjallisesti Pepsodenttia päälle. Siis meidän kaveri, Milkku,
Tietisen. Se on puhunut tosi paljon hyvää tämän merkin siitä vaaleanpunaisesta, missä on jotain vadelmaa mun mielestä. Niin se on sanonut jätskihyllylle, että sitä kannattaa testaa. Tää on hyvä tää pelkkä vaniljajäätelö. Mutta mä halusin nyt ottaa ton, koska se oli niin erikoinen. Mut tosta tulee oikeesti väistämättä vähän mieleen hammastahna niinku assosioituu. Eikä mieleen. Vähän vaan, se on kun söis hammastahnaa. Niin sen takia se ei ehkä niinku tohon sopi. Mut mun mielestä olisi hauska testata toista, koska toi idea on kiva. Tuolla Renolla on siis tosi sellaista niinku erittäin tuhtia ja maistuvaa sitä kastiketta. Ja sit sä niinku otat sitä ja sitä jäätelöä ja niinku sekoitat ne. Niin aika kiva idea mun mielestä. Mutta ehkä tää ei toiminut, tää on ehdottomasti niinku, tää on oikeesti joku niinku, mä en tiedä, 0/5 tai niinku 0/5. Mä en löydy tästä mitään hyvää. Mä tykkään tästä, mä annan tästä ideasta niinku, mulla on semmonen valta 3.5/5, koska tää idea on mun mielestä niin kiva. Varmaan se sitten loppuun, mut niinku mä haluan testata näitä muut. Mä en halua niinku ampua näitä alas. Tää idea on hyvä. Siis mä veikkaan, että ne muut on hyviä, mutta ja tää on tämmönen gurmea nautinto, kun tää on tämmönen pieni. Niin on, siis tää purkki on kiva. Mä tykkäsin tosta niinku jäätelön koostumuksesta. Maku 0/5, mut tää niin koko juttu, niin sen takia mä annan 3.5. Okei, 1/5 siitä, että kaikki muu on hyvin paitsi maku. Joo, 3/5. Tän jännitys tiivistyy. Mitä täältä löytyy? Jännitys tiivistyy. Mikä jäätelö? Mut tää on siis Ingmanin mango ja passio jäätelö. Mulla maistuu vieläkin toi hammastahna. Joo, mullakin. Siis mulla alkaa väsyttää, kun maistin tolleen hammastahna suusta. Olis mä olet, että jos on hampaat ja niin voidaan nukkuu. Tää on se joltain niinku karviaispensaalta. Passioniltä? Eikö tää? Joo, passio on tämmönen, mutta tää niinku tuoksuu joltain nokkospuskalta tai joltain. Mut tulee tosi vahvasti mieleen niinku kesä tästäkin. Ihanen aurinkoinen, herranjumala. No todellakin alkaa sulaa tässä vaiheessa. Joo, kyllä. Tossa on siis päällä tommonen kastike ja sit siinä on toi mangojäätelö. Mä veikkaan, että se passio on siinä kastikkeessa. Tosi hyvä yhdistelmä, tosi pirtee. Vois kuvitella, että mega esanssinen, mut ei mun mielestä edes oo turhan. Siis tää on ihan superhyvää. Ihanan kesänen. Siis just niinkun, en mä tiedä, tosi kesänen. En mä tiedä, heti kun mä maistelin tää, mulla tuli jo mieleen, kun mä oon Oulussa, Oulun Ainolan puistossa, joka on ihan superkaunis, jos joskus miettii Oulu, minkä Ainolan puistoon pyörimään. Sori, toi näyttää siltä, että mä en halua enää syödä sitä. Mulla tuli heti sellainen niinku mieleen, niinku tollanen. Toi on yllättävää, jos miettii pelkästään makua, niin toi maku jotenkin on tosi laadukas. Niinku, siitä tulee mieleen just semmonen, että se on just semmosessa söpössä pienessä purkissa, joka on niinku, missä on hienot etiketit ja muuta. Eikä semmonen, että se on tommonen Ingmanin tötterä. Niin siitä tulee oikeastaan, se on jotenkin tosi laadukas toi maku. Joo, siis tää niinku just ehkä näytti vähän sellaiselta ei niin laadukkaalta. Toi pakkaus oli ehkä vähän tacky ja niinku toi ulkonäkö. Mutta tää maku, tää mango jäätelö on jos te rakastatte mangoa, niin siis tää on ihan superhyvä. Niin jo. Joo, siinä oli kaikki jäätelömaut, mitä tällä kertaa maistoimme. Ja voittaaksesi selviytyi ehdottomasti. Tantaraa. Ihan superhyvää. Joo, aivan käsittämättömän hyvä. Ei niinku, ei muuta sanottavaa. Ben & Jerry'sin super mega food care. Brownie räjähdys. Oliko se näinkin kiva maistella tollasii tötteröjä, että se kuin ansoja pakettijäätelöitä. Niin on. Ja ylipäätään oli silleen niin kuin kiva tehdä tää videota, koska kaikki oli oikeesti näin hyviä. Joo, kaikki ja niinku oli uusia. Ei ollut maistanut mitään niinku noit aikaisemmin. Älä, vaikka noista osa on kyllä semmosia, mitä on ehkä nähnyt jossain tuolla jäätelöhyllyillä. Mä en ehkä oo mun mielestä. Mut ei oo jotenkin sen kuitenkaan kiinnittänyt huomioon. Niin tästä täytyisi tehdä niinku toinen osa sitten, kun säältä vähän lähtee. No ehkä tehdään. Ehkä mahdollisesti tehdäänkin. Ja oli kiva löytää tommosia uusia, mitä haluaa kyllä syödä. Niinku ehdottomasti Ben & Jerry's. Sitten mä haluan syödä sitä salmiakki, se superlakuräjähdys. Ja sitten lakin olemassa. Ja sit mä haluan syödä sitä Double Raspberry Magnumilta ehdottomasti. Niitä kolmea mä en syödä uudestaan tänä kesänä. Jep. Ja se, että koska yleensä tulee vaan syötyä niinku sellaisia Perus, just joku niinku buffet-jäätelö tai sitten joku Mars-jäätelö, patukka. Niinku tulee aina syöty noita tommosia samoja. Niin tulee. Niin sit kiva tälleen päästä kokeilemaan uusia makuja ja elämyksiä. Mutta jos haluatte sen toisen osan, niin pistäkää hän peukut pystyyn tälle videolle. Sekä muistakaa tilata mun kanava ja kommentoikaa tonne alas teidän lemppari jäätelömaku, koska olisi kiva kuulla suosituksia teille, että mistä te tykkäätte, niin ehkä täytyy sitten kokeilla jotain niistä. Mutta me kuvataan Valtterin kanavalle sipsien maisteluvideo, joka löytyy nyt saman aikaan, kun te katsotte tätä videota, niin se on julkaistu tuonne Valtterin kanavalle. Ja siihen linkki löytyy tuosta alta, joten
klikatkaa siitä ja menkää katsomaan se video, jos siellä maistellaan eri sipsimakuja. Mua vähän jännittää, koska mä en hirveesti ole sipsien ystävä. Mä en ikinä osta sipsiä. Joo, mua jännittää, koska mä syön aina vaan semmosia naturaaleja sipsejä, missä ei mitään muuta kuin perunaa ja suola. Joten nyt päästään tosi toimiin. Jep. Mut nähdään siellä, se on moi moi! Mun äänen kuulen nyt huutaa. Itun huulet. Kuvaaks se niin?